No nythän sieltä saapui kuulkaas Merimieskirkko. Mennään kattelemaan. Lähdetään hänen kyytiin ja mennään Merimieskirkolle, eikö vaan? Joo. Kysyt sä Anitra, onko mahdollista saada tämmönen satamapalvelu tässä asiassa, koska meidän autohan on Kotkassa. Niin. Just meinasin sanoa, kun me aloitettiin sitä joulun, että jos te haluatte kyydin, niin mä voin tehdä sinne heittää. No se olisi ihan muuten otetaan bussi tossa. Joo. Ja eikö se vähän ole niinku teidän semmonen, että voi tämmöistä palvelua kysyä, jos on tämmönen Se on nimenomaan näin. Me palvelemme merenkulkijoita. Merimieskirkon tehtävä ja ideologia on, että me olemme ihmisten ja yhteisöjen ilossa, surussa ja tavallisessa rinnalla kulkemassa. Juuri näin. Ja meiltä saa pyytää muun muassa kuljetuspalveluita tai missä ikinä haluaa jotain helppiä. Niin. Olemme siksi olemassa. Hienoa. Ja mielelläni vielä Kiitos. Kyllähän kun me tultiin tänne Haminaan laivalla nyt tosta noin ja meidän auto jäi tonne Kotkaan. Se on siis tosi lähellä tässä. Joo, mä oon Hirvosen Miia, Suomen Merimieskirkolla Hamina-Kotka-alueen satamakuraattori. Just näin. Ja täällä käydään laivoissa ja täällä merenkulkijat on meidän tärkein asiakaskunta. Joo. Ja rekkamiehet myöskin. Niin. Se riippuu vähän satamasta riippuen, että kummat meillä on missäkin niin pääosassa. Täällä ollaan nyt Haminan satamassa tässä näin. Ajellaan vähän, katsellaan satamaa. Tossa on hauskaa, siinä on jotakin zeoliittia tai jotain. Saatte kirjoittaa tonne alle mitä se on. Mutta näyttää ihan jäävuorilta. Se on tuonne sinihohdokas. Hauskaa materiaalia. Ei ole laivoja nyt satamassa tässä tällä kohdalla. Puutavaraa tällä aika paljon on, mikä on lähdössä maailmalle, joka on hieno asia. Tietääkö noi laivat siis silleen, niin kun, että se on, että kun sä meet sinne, että sä oot Merimieskirkossa, tietääkö ne valmiiksi mitä palveluita saa? Siis onko se ei niin yleistä? Ei aina tiedä. Ja, et mulla on käyntikortteja. Mulla on niinkin vanhanaikainen tyyli, kun me Merimieskirkolla, että me jaetaan käyntikortteja ja ne on todella kysyttyjä, suosittuja. Ja he saa sitten yhteydet, että vaikka seuraavalla kerralla tullessaan ennen kuin he on satamassa, niin he voi ottaa yhteyttä, että hei me ollaan tulossa, että tuutko myymään meille puhelinkortteja tai käytkö viemässä meidät ostoksille. Niin mikä valittiin? Kun sä olit ennen satamassa hommissa, niin niin. Silloin täällä valittiin kuukauden ruostekiulu. Yksityiskohtia en tiedä siitä, mutta tämmöisen legendan olen kuullut. Niin. Tänne mennään. Tää on kiva. Nyt tervetuloa. Nyt tulee Kiitoksia. kamera. Kiitoksia. Moi moi. Tässä on mun satamakuraattorin toimisto. Jaha. Siitä kun käynyt oikealle, siellä on matosta, pystyy tunnistamaan mihin on tullut. Alttari, pieni alttari, jossa silloin tällä joku käy hiljentämässä. Niin tässä on tämä kirkollinen osuus niin tavallaan. Siinä on se. Ja kirkollista, Merimieskirkko tarjoaa kirkollista osuutta pyydettäessä ja haluttaessa, mutta ei tyrkyssä. Ja niitä uskontoja varmaan tuossa hommassa näkee tosi monenlaista, kun eri maalaisia ihmisiä tulee, niin siinä on varmaan niin kirjava se asia, että siinä ei voi niin kuin tiettyyn genreen suppeutua. Että meillä nyt on vain tarjolla tätä ja tätä näin. Että me suhtaudutaan hyvinkin myötämielisesti kaikkiin uskontoihin ja kaikkiin ihmisiin ylipäätään. Joo, kyllä. Tässä on meidän kanttiini. Joo. Tänne kun tulee merimiehiä, he voi tästä ostaa. Meillä on pähkinöitä, sipsejä. Niin on tämmöistä pientä snacksia, karkkia. Joo. Ja pieniä matkamuistoja. Siinä on magneetit on suosittuja, koska ne vie hyvin vähän tilaa laivan hytissä. Meillä on hyllyllinen kaiken näköistä muuta. Esimerkiksi noita Aurora Borealis mukeja. Ja tää on meidän biljardihuone. Pieni vaatemyymälä siinä. Pieni vaatemyymälä. No, sinne voi pelata palloa. Täällä käy seilorit pelaamassa biljardia. Tää on ihan vapaasti käytettävissä maksuttomasti. Aika hieno. On koronapöytä. Joo. Musisoida voi. Musisoida voi ja välillä mulla on ollutkin täällä iso porukka Filippiinejä musisoimassa. Ja heillä oli kapteeni, joka lauloi aivan upeasti 60-luvun iskelmiä. Oikein meikäläisen musiikkia.
Ja meillä oli hirmuisen kiva ilta täällä. Varmasti. Siinä on varmaan tosi mielenkiintoista toi, niin kun tulee sitten niin eri maista musiikkia. Siis niin soittavat. Ja se on niin eri maissa toi musiikkihomma. Ja... No niinhän se jazzmusiikkiin saapui Suomeen Kotkan Kantasatamaan. Kyllä, näin on. Sitten on niitä laivoja, mihin palkka maksetaan dollareilla. Vielä dollareilla tulee. Niin. Kyllä. Joo. Ja sitten me ollaankin pinteessä sen takia, kun meillä pitää olla riittävästi euroja, jotta me voidaan vaihtaa dollareita euroiksi. Ja että he pääsee ylipäätään ostoksille joko tänne kirkolle tai sitten kaupungille. Niin onko heillä käsitys siitä, että ei se taalat ei välttämättä kelpaakaan S-Marketissa tai ei jotain? Ei aina ole. Joo, niin, hyvä. Mutta se, että nyt kun onneksi itse on jo oppinut sen, että silloin kun lähtee viemään porukkaa sinne, niin pitää olla reilu nippu euroja mukana. Ja koskettavimpia on ollut, paljon on ukrainalaisia ja venäläisiä samoilla laivoilla. Ja he yleensä ottaa itse puheeksi sen, että mä olen nyt Venäjältä ja hän on Ukrainasta, mutta me tullaan hyvin toimeen. Että ne on sellaisia asioita, jotka aina vähän tuntuu syvältä siltä, että no hienoa kun tuutte toimeen ja suhtaudun niin, että tilanne ei ole teidän syytä suinkaan. Et ne on asioita, joihin törmää jatkuvasti. Ja yksi on ollut aika koskettava silloin, kun oli Turkin maanjäristys viime talvena. Menin laivalle, hoidin puhelinkorttien myynnin, kapteeni jäi siihen huoneeseen ja hän oli aina, joka jäi ja oli vähän alamaissa. Mä kysyin, mitä sulla kuuluu, niin hän kertoi, että hän sanoi, että mä haluaisin täältä kotiin. Ja mä rupesin ihmettelemään vähän, että mikä nyt, niin sitten selvisikin, että hän on turkkilainen. Ja siellä oli edellisyönä ollut se maanjäristys. Silloin kun me puhuttiin, 1400 kuollutta oli löydetty ja nyt löytyi 51 000 loppujen lopuksi ylikin. Niin hänellä oli hätä ja huoli siitä. Täällä Merimieskirkolla meillä on ilmainen wifi. Tänne tulee aika paljon merimiehet sitten sen takia, että he voivat ottaa ilmaiseksi yhteyttä perheisiinsä. Ja mä oon ollut monen perheen kanssa juttu silloin tässä, että he merimiehet aina haluaa kuvata ja näyttää, että mä Mia on täällä. Että mä oon sellainen Mamma Mia täällä. He haluaa kertoa, että he on täällä ihan turvallisessa käsissä. Mitä hauskoja puolia sun työpäivässä on vaikka? Esimerkiksi se, kun sä soitit silloin, että täältä sulkukakkoset soittelee, että pitäisi löytää vihtipoppi jostain. Niin sekin oli ihan sellainen, että okei. Just sellainen. Mutta sehän järjestyi sit hienosti. Niin sekin oli ihan semmoinen, ai tällainen tapa. Niin musta on tosi hauskaa. Niin. Mutta tää on myös niin huonosti tunnettu ammatti, että tänne ei kauheasti ole tunkua, koska ihmiset ei oikein tiedä, että tämmöistä on olemassa. Mikä tämmöiseen voisi olla niin kuin soveltuva koulutus? Jos saa kysyä, että mikä sulla on tai sit mitä muita vaihtoehtoja? Mä oon sosionomi, käynyt ammattikorkean ja sosiaalialalla ollut töissä. Ja se on oikein hyvä koulutus tähän. Aikaisemmin nämä on ollut aika paljon pappiskoulutuksen käyneiden hallussa nämä paikat, mutta siinä on huomattu, että ehkä on enemmän aikuissosiaalityötä kuitenkin. Ja tarvittaessa me saadaan kyllä pappeja sitten joko Merimieskirkolta tai sitten omasta seurakunnasta. Että meillä on hyvät yhteydet Haminaan ja Kotkan Kymin seurakuntaa. Että jos tulee tilanne esimerkiksi sairastapaus tai kuolemantapaus laivalla, niin me voidaan silloin tarvittaessa pyytää sieltä sitten apua. Niin. Mutta että tämä normaali työ, mitä tehdään, niin sosiaalialan koulutus on siihen oikein hyvä. Laivareppu sisältää muutamia matkamuistoja, mukeja, magneetteja ja se sisältää puhelinkortteja ja puhelimen latausliitteitä. Nonni. Näillä saa merimiesyhteydet ulkomailla. Hyvä. Ja magneetit on suosittuja matkamuistoja, kun ne vie näin vähän tilaa. Eli tonne sä meet ja sitten kiipeilen tosta laakongin ylös ja raput ylös ja käyn esittäytymässä ja mulla on ID-kortti, jolla mut pystyvät tunnistamaan ja sinne merkataan kirjaan
mun tunnistenumero ja nimi ja mistä mä olen. Ja sinne mä menen sitten jututtamaan miehistä. Just näin. Miten sä joku sanoit, että saattaa tulla yli 100 kilsaa per päivä tien päälläkin olemista? Niin. Joo. Haminasta kun lähtee Kotkan satamiin, siellä on Mussolo, Hietanen ja Sunilan satama. Ja niissä kun ajelee ristiin rastiin, käy laivoilla ja vielä jos vie merimiehiä sieltä ostoksille ja palauttaa laivalle, niin on tullut joskus 120 kilometriä. Joo. Liikkuvaa päivässä. hommaa. On. Hieno homma tutustua teidän hommaan ja Kyllä. kiitetään kyydistä ja Kiitos teille. Vierailusta ja kaikkea hienoa ja hyvää. Päivä. Joo. Kiitos paljon. Kiitos. Nähdään vielä. toivottavasti Kiva. pian Joo. uudestaan. Kiitos. Kiva. Näemme. Oli mukavaa. Joo. Nähdään. Jees. Kiva. Moi Moi moi. moi. Moi moi.